eikö se ole vähän epäreilua, että meillä on niin paljon varallisuutta ja muualla on tosi köyhää? Ai niin kuin missä? No, Afrikassa ja Syyriassa ja sitten niillä pakolaisleireillä. Siellä on tosi ankeita. Niin on, se on tosi surullista. Mutta kyllähän fakta on se, että resurssit tässä maailmassa eivät jakaannu tasan. Onks meillä vielä kahvia? No mikä toi nyt oli? Aika ovelaa. Ei kun oikeesti, noinhan se on. Tuli vaan ihan tässä lennossa mieleen. Ei, ei, toi oli hyvä. Mä vaan menin ihan, että what? Luit sä sen eläkeyhtiön jutun? Luin. Siis niin törkeä. Siis niin törkeä.